Markkinointi ei ole entisensä. Asiakkaat niin kuluttaja kuin yrityspuolellakin, hyvin suurella todennäköisyydellä mukaan lukien myös sinä, siirtyvät koko ajan enemmän digitaalisiin kanaviin perinteisempien kanavien kustannuksella. Sen takia teknologian vaikutuksen ymmärtäminen ja sen tehokas hyödyntäminen on kriittistä nykyajan markkinoinnissa. Mun nimi on Timo Herttua ja mä oon Growth Marketer Effectalla. Ja tässä HUB 13 Marketing Technologist-koulutuksessa me katsotaan yhdessä käytännössä, miten me voidaan hyödyntää esimerkiksi markkinoinnin analytiikkaa, konversiooptimointia tai vaikka sisältömarkkinointia meidän markkinointikampanjoissa tehokkaasti. Tässä koulutuksessa erityistä on se, että me tehdään näitä asioita käytännössä yhdessä. Tavoitteena on, että tämän koulutuksen jälkeen paitsi ymmärrät, mistä on kyse, myös pystyt hyödyntämään näitä taitoja heti seuraavassa kampanjassasi. Liity koulutuksen sisäpiiriin, niin saat lisää tietoa aiheesta. Ja ilmoittaudu HUB 13 Marketing Technologist-koulutukseen niin kauan kuin paikkaa vielä riittää. Nähdään HUBilla!